Mikko Kohonen, aika hieno Lahden suurhallin tunnelma. Mites niin teikäläinen on saanut toistaiseksi irti nuorten maattelutapahtumasta? No, älyttömän hyvä meisinki, että harvinaista herkkua, että itse pääsee katsomaan myöskin U19-pelejä. Että, täytyy sanoa, että on mukava tunnelma kyllä olla katsomassa. Toki tietysti heti kun katsoo peliä, niin jalka alkaa vipaattaa, että milloin pääsee itse peliin mukaan. Mutta se on ainoa huono puoli, mutta upea tunnelma on. Hei, vaikka siitä on ikuisuus, no ei vaan, ei siitä ole kovin paljon aikaa, kun sä oot pelannut näissä junnumaajoukkueissa, mutta mitkä on parhaat muistot itselläsi niitä ja millaisia pelejä nämä on niin kuin pelaajalle? No tämähän on sellaista aikaa tämä U19-maajoukkueen salibändyssä, että silloin se on se ainakin itselle oli ensimmäinen maistiainen sitä urheilijaelämästä. Eli ne tämmöiset maajoukkueen leiritykset, ja se on ihan erilaista mitä normaali arki siellä junioreiden puolella, että itse olin osittain päässyt jo miehissä pelaamaan silloin, että melko nuorena olin päässyt kovien miesten peleihin, mutta kyllä se semmoinen opetus sitä urheilijaelämästä on ne U19-maajoukkueen leirit. Hieno kokemus itseltä on ensimmäinen 3 maan turnaus, mikä Suomi on voittanut koko turnaukseen. Silloin pelattiin Ruotsia vastaan tasaan, mutta maalierolla voitettiin 3 maan turnaus. Se on ensimmäinen vähän niin kuin epävirallinen maailmanmestaruuden voittoon junioreissa olla meidän ikäryhmä hankki silloin, ja se oli upea kokemus. Miten itsellään meni? Tein ratkaisevan maalin silloin vielä, ja eräät silloiset miesten maajoukkueen valmentajat on kuulemma paaritiskillä jotain velkaa minulle vieläkin siitä maalista, mutta eiköhän ne jossain vaiheessa lunasta. Ennemmin tai myöhemmin, näin se yleensä elämässä tulee vastaan. Hei, millaisia ajatuksia sinulle liittyy tähän tavallaan kuvioon Suomi ja Ruotsi? Se on semmoinen klassinen asetelma lajissa kuin lajissa, mutta ehkä meillä salibändissä vielä korostuu, koska tämä on niinku aina se, että Ruotsista otetaan se mitta. No sehän on sillä tavalla, että ollaan pahimpia kilpailijoita keskenään, ja sen takia myöskin oikeastaan se on viha-rakkaussuhde. Et ilman toista niin toinen todennäköisesti ei olisi mitään. Eli sitä toinen toistaan puskee toista eteenpäin parempiin suorituksiin. Toinen kehittää toista asiaa, toinen kehittää toista asiaa, toinen voittaa, toinen häviää. Se on älyttömän ihana suhde, ja kyllä Ruotsia vastaan pelaaminen on aina mahtavaa. Mites Mikko itsellesi, niin millaisin ajatuksin sä oot maajoukkueen suhteen, koska ihan realistisesti ja vakavasti ottaen, niin tuossa olisi Göteborgissa kisat tarjolla ensi jouluna. No tässä vielä fyssareiden ja lääkäreiden kanssa omaa tilannetta spekuloidaan. Tällä hetkellä tilanne tuntuu tosi hyvältä, mutta itsellä on jalkaa leikattu sen verran paljon, että niin tässä on vielä hieman aikaa päättää sitä, että pystyykö sitoutumaan mukaan. Että täytyy olla realismia siihen, että miten hyvin pystyy reenaan kesällä. Että ura jatkuu itsellä, mutta pystyykö reenaan semmoisia määriä, mitä maajoukkueen valmistautuneen MM-kisojen vaatii. Että pelikunnossa olen, mutta saa nähdä sitten. No ei tarvitse ottaa paitaa pois todisteeksi, mutta mitäs niin oot kuitenkin tiedän, että oot velipojan kanssa yhteydessä tiivisti. Nyt on Suomella MM-karsinat menossa tuolla Puolassa, ja tänään oli vastas Venäjä. En tiedä itse asiassa, miten peli päättyi, mutta millaiset terveiset sieltä? No kovasti on poikien kanssa jutellut siellä, ja siellä on hyvä tunnelma. Toki tietysti tasoero on suuri, että kuulopuheiden mukaan niin Suomen poika oli pelannut Venäjä vastaan ensimmäisen erään sellaista peliä, mitä pitääkin pelata, ja se oli oikein ollut 10-1 ja peli selvä siinä. Ja mutta se on älyttömän tärkeä tapahtuma, yksi etappi kohti MM-kisoja ja ryhmäytymisen kannalta tärkeä juttu myöskin, ja toki se vie salibändyä eteenpäin niin kuin koko maailman tasolla paljon eteenpäin nämä karsinat.